aamuimille Elmerin kanssa. Se sanoi, että ei ole hyttysiä paljon. Aamukaste on otettu, nyt on Elmerin vuoro. Ne äkkiä, niin ne kerkes syödä ne hyttyset syy. Jain! Okei, täällä on ihan super paljon hyttysiä. Äkkiä pois. Katso, kuka täällä on! Se on ne mun ihana kummin paikka, Viljami Hänus. Vili! Miten sä oot Ivalaan yhtäkkiä tullut? En mä tiedä. Heippa. Miten jalat? Eikö ollut? Oletko ne Tyrannisaurus? No niin, jalkojen virutukset ja olipa mukava aamuinti, eiks vaan? Joo. Tämähän on kuin hotelliaamiainen versus Elmerin aamiainen. Ja iskän kahvi ja leipä. Amerikkalaista leipää. Niinkö? Mä oon puuroa. Taitaa olla ihan suomalaista. Mä oon puuroa. Mitä sä oot syönyt? Jogurtia, mutta mä oon puuroa. Nyt me lähdetään koiratarhalla harjaan koiria. Mä oon ostanut tämmösen pohjavillan puista ja harjan. Furminaattoriksi voi myös sanoa. Furminaattori on kyllä merkki, että tää on joku tämmönen halvempi versio. Mutta harjataas koiria. Divalta pitää ainakin ottaa karvoja. Osan tai suoja. Huomenta. Tuu sisälle. Osan tää suoja. No niin, kiitos. Diva. Pitäis Diva laittaa kopin katolle. Ihania koiria. Krista! Äiti pähkinä. Diva. Äiti auttaa. Diva. Mä nostan. Diva. Divasta lähtee ihan super paljon villa. Ai, no minä siiri on näitä ihan uus. Joku vähän aatiskelee. Joku aivastus melkein tuli. Ketä sä nyt harjaat? Dieselia. Diesel, te ootte samankokoisia Dieselin kanssa. Puru. Haluatko sä Daisyä harjata? Daisy, tule! Hieno Daisy! Jäi alas! Daisy, tule! Daisy, tule! Daisykin on iso tyttö. Oli hyvä! Viljami meni piiloon tuonne. Näin. Vaikka maanantaina. Poi. Lapsityöhommaa. Oliko sitä? Tylsää laittaa pyykkiä. Onneksi mulla on apulaasia. No kotona pitää viikko. No niin, mut me laitetaan. Kato, mä löysin. Älä hirveästi sen lattialle laita oikeesti. Mä löysin parit. Niin, laitetaan ne parit sitten katsotaan kuivumaan. Mihin me ollaan menossa? Siinaan. Inariin. Jep, me lähdetään Inariin museoon. Mut ei ollut tässä alussa mitään. Jouduin takapenkille. Ei nyt tää akku ongelmia. Tämä ei kuinka hieno kuvat. Niin, tää Siida on avattu ensimmäinen kesäkuuta. Uudistettu museo. Niin. Oli vähän luottiin jäänyt. Sitä odottaa. Siinä on korpilla pesä. Nuo on aika isoja. Mä monesti katson, että onko joku hau. Varsia, sillä voi lyödä. Kato kalan veen läpi. Oho. No, tänne se on kanjonin teolta 15 metriä, näin kielet.
Mä olin sillä puolella, mutta nyt mä menen tähän. Burgeripäivä. Missä Viljamin ruoka? Ei tuu. Ei Viljamille ei tuu. Onks meillä kaikilla burgerit? Paitsi Vilillä. Tuosta. Oikein hyvää. Wow. Kiitos. Ihania kukkia. Mä kävin hakemaan itselleni jäätelöä. Koska pehmis on mun mielestä sulaa jäätelöä. Ei oo. Tampas. Meikö Senäkin? Senäkin tulee mukaan. Kyllä vaan on ne hyppysyt. Ne pyörii ympärillä, mutta ei ne niinku mee iholle. Täällä taas mennään, vaikka mä sanoin, että mä meen edellä, niin mä oon taas täällä takana. Ja täällä vasta näitä hyttysiä onkin. Täällä metsässä. Tää halusit tänne metsään. Niin, koska tää on nyt ainut reitti, että muuten me oltais jouduttu kääntyä vaan takas. Voi koirat ainakin. Koiria uittamaan! Kauti ostaa tämmöset hyttysverkot naamalle, niin ei oo ihan hyttysten syytäminen. Jaha, Viljami meni jo. Aika matalalla tää vesi nyt. Jäiti pikkutitte. Dior, tule. Tsenä. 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 En mä tiedä, uinks mä sinne. Ui. Mä menen ehkä. Elmeri. Tsenä. Terve. Ihan super paljon hyttysiä, ei tässä edes näe. Onneksi on tää hyttysverkko. Niinpä. Oho, Tsena, mihin sä nyt lähdit? Kier. Kato siellä. Hyvä! Nyt meni naru pitkäksi. Kodi! Ai niin, dieselkin on vielä vapaana. No ruoka-aika. Ja yksi tippu maahan. Niin. Niin. Pienenä mä pelkäsin eniten dieselia. Haluatko sä antaa nämä ruoat? Joo. Diva, Siiri. Diva. Viekö vähän kauemmas siitä? Krista! Krista, mene vaan, kävele vaan niitä. Krista! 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 Täällä! Krista! Krista! No niin, Divalle. Diva. Hyvä. Dior. Tjena. Diesel. Mut eikös dieselillä ollut tuo kuppi, joka ei kaadu? Ei kun dieselillä, kun se kaataa muuten. Niin. Doris Karamel. Mä näytän sulle, kato. Dori. Pasi. Dori. Ole hyvä. Nää on molemmat semmosia, jotka ei kaadu. Niin, kumpi on kumman? Tää on koni. Ja tää on... Cream. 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 Koni. Cream. Kriima! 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 Onks täällä jo? Ette te tuu ulos. Piip piip. Piip piip. Tää on ainakin mun puolesta. Onko ottanut pojat? On. On hyvä. En mä maistanut ihan. Ellu yöpyy tuolla.
Ja nyt me mennään nukkumaan. Siinä on koira ollut mulla kiinni. Meidän oma on jäykempi. Jaa. Ellu on ainakin suojautunut hyttysiltä. Joo. 25 lämmin. Jaa. Painavempaa kuin jaksaa. No, tää niinku... En mä tiedä. Ei oo täynnä vielä. Älä mene siihen päälle. Se tuntuu täydeltä. Tää tuntuu, mutta ei siinä, se mittari näyttää vielä. Erikoisin tapa viedä suppilauta rannalle. Mä tulin Viljamille ja iskälle näyttämään tämän lentokentän takaa tämän aika makeen paikan. Ei se näy tähän. Voin olla, että silloin se vesisäiliö on aika täynnä. Ja siihen säiliöhän sitten kaikki. Onko tuolla? Ei se voi. Se on pehmeä hiekka. No, mutta kokeile ottaa kengät pois, joten näin. Mä tiedän, että se on pehmeä. Sinne män! Täällä on meidän täällä on meidän piknik. Aika nice keli. Kattokaa, kun pappa menee kuvaamaan poroja. Mä luulen, että ne poros lähtee pakoon. No niin, Elmeri haastoi mut tämmöseen haasteeseen, että kumpi pysyy kauemmin ton suppilaudan päällä. Kun sitä Viljami. Niin, me heilutetaan sitä ja yritetään tiputtaa toinen Viljami kuvaa ja näytetään Ellun kanssa kaapa. All right. Nouse seisomaan ensin. Mä voitin! Makia! Oma kuljetin! Onko se mun perämoottori? Viljami! Kato, mun on perämoottori! Excuse me! Mitä te teette? Haudataan eli. Jaa. Kaivan sun käsi. No niin. Nyt kun on valmista. Joo. Vili, eipähän ainakaan pala, mutta kun naamasta. No, Vili. Terve Vili. Kuva. Onko koirulla vähän kuumaa? Vitsi miten kuuma päivä. Inhottavaa, kun ei voida tehdä mitään. Myöhemmin vois vähän uittaa. Onko kuuma kriimillä? Kato, ota siltä parma pois tästä nenästä. Joo, kodi. Kodi. Kaunispää huipulle tultiin syömään. Aika kiva keli täällä. Yleensä täällä on kylmä, mutta nyt tää tuuli on ihan jees, kun ei oo hyttysi. Terve. Terve. Herkulle. Löytyy sinne. Mikä Sprite-haaste? Tultiin konttikahvilaan vohvelille. No. Vili, miten voi olla, että viime kesänä kun me oltiin täällä, niin tosta joku rekka hinas. Kiitos. Haluatko mun mustikan? Voimaa. Vielä ilta Winnille tultiin. Mitäs mulla on naamas ihan? Varmaan rasvaa. Elmeri menee tuolla
Mä tulin jo pois. Ja korvissa vettä. Hyvää huomenta aamupalalla. Viljami onkin tuolla. Viljami on lähes nyt kotiin. Elmeri nukkuu. Mä sain pakella vähän pihaskista paidan. Niin, tee paidan. Mitä sä syöt aamupalan jälkiruoksi? Tuplaa. Onko hyvää? No, Helme, Vili, saanko mä haalin? Heippa, ihana Viljami. Heippa. Viljana haalin. Hei. Ellu käy saattamassa. Hei hei. Hei hei. Meinaatko sä lähteä korvalle? Ja tähän onkin sitten hyvä lopettaa tää video. Kiitos ihan super paljon. Katoit videon. Paljon peukkuillisesti tykkäsit. Tila mun kanava. Me nähdään tässä seuraavalla videolla. Ja siihen asti. Moikka!